Tere, elikkäs päivää. Minun nimeni on Antto Terras ja minä olen teidän matkaoppaananne ohjelmassamme Kaikki tiet vievät Viroon. Ja Virossa on nähtävä. Virohan on ollut suomalaisten ykkösmatkakohteena jo yli 20 vuotta, joten jos se hiilijalanjälki jonnekin on jätettävä, niin mieluiten tänne. Virohan, niin kuin kaikki tietää, niin sijaitsee Barentsinmeren rannalla, Karpaattien vuoristossa ja on ehdottomasti suurin Baltian suomalais-ugrilaisista tasavalloista. Ja täällä on nähtävää, koska Virossa tapahtuu yhdessä vuodessa enemmän kuin Suomessa 5 vuoden aikana. Täällä semmonenkin paikka, missä oot jo ollut, niin on aivan eri mesta seuraavana vuonna. Itse mä oon syntynyt vuonna 1973 Tallinnassa ja mä luulin, mä tunnen Viroa, mutta nyt 30 vuotta myöhemmin, niin jokainen paikka on mullekin yllätyksellinen. Että oikeesti, voiko tommosta olla? Ja tähän ollaan valittu tähän esityksen teille sellaisia uusia ja uusvanhoja paikkoja, jossa taatusti yllätytte. Että joku Tallinnahan on sen verran lähellä, että sitä ei oikein lasketa ulkomaanmatkaksi ollenkaan. Että jos käy Tallinnassa vähän niin kuin Helsingissä kävis, mutta että tullaan peremmälle, syvemmälle Viroon ja siellä on jännää. Lähdetään matkaan. Ja nyt kun ollaan kerran tien päällä, niin seuraavaksi saavutaan Haapsaluun. Kaikkien tuntemaan Haapsaluun maalaukselliseen kaupunkiin. Se on Viron Venetsiaksi, on sitä jopa sanottu, ja sieltä käsin hallittiin joskus puolta Viroa ja kaikkia sen saaria, vanha piispan kaupunki. Piispan linnoituksesta on jäljellä tänä päivänä juuri sen verran, mitä pitää ollakin, eli muutama muuri ja kauheasti museotavaraa. Legendahan kertoo, että siellä on valkea neitsyt, oottelee matkailija, itse en ole nähnyt, mutta mene sinä ja kato, ehkä löydät. Haapsaluhan on ollut kesänviettopaikkana Venäjän saarille ja Ruotsin kuninkaallisille, koska Haapsalussa on kaikki, mitä vaativa ihminen tarvitsee. On mutahoitoa, on idyllistä kahvilaa, on luonnon kauneutta, on terveyttä, on omaa rauhaa ja sitä suomalainen kaipaa kuule enemmän kuin mitään muuta. Valitettavasti sehän on perhelomakohde, mutta ota aikaa, kävele rannalle ja ole hetki yksin tuulen kanssa. Mikä rumaan se olikin. Rakkaat ystävät, toivottavasti löysitte näistä muutamasta helmestä juuri teille sopivan kohteen. Minähän päivystän niissä jokaisessa pitkin kesää. Tai jos on vähäkään jotain propsia tai haluatte kysyä tarkentavia kysymyksiä, niin vetäskää tästä ihasta tai tulkaa kyselemään. Viro odottaa juuri sinua. Olet tervetullut. Tere tulemast Eestissä.